Oikein hyvää päivää kaikki ritarit ja ritarittaret. Se on yksi ja ainut ja aito ja oikea ritari täällä. Ei vaan hetki. Meikäläisen esi-isä tuo ritari Yrjänä aikoinaan tappoi lohikäärmeen. Lohikäärmeen tappaja Yrjänä. Olisi ylpeä siitä, että mihin minä olen tämän ritariuden vienyt näin 2000-luvulla. Että nykyään ei tapeta lohikäärmeitä, nykyään tapetaan aikaa. Ei kun... Hyvää päivää Vietnam! Se on ritari täällä. Tulin pelastamaan teidät. Ottaa niinku tuota niitten käyttöä silleen, kun se on aamurutiini, iltarutiini, niin ota pois, sä läträppäällä ja tilaa lisää, lennellä. Niin vittu! Nyt minä tuun näkemään jokaisen vitu asian toivottavasti loppuelämäni ihan omilla silmillä, ilman että minun tarvitsee mitään vittu pelleillä ihan... Niin kuin minä olen ennenkin sanonut, että tämä on pieni askel minulle, mutta suuri askel ihmiskunnalle. Ritari on taas villi ja vapaa, joten varokaa vaan naisten pyllyt. En jätä yhtään peppua kattomatta. Tomorrow. Mihin mulla jäikään tää kamera? Moro vaan kaikille! Tänään on aivan huikee päivä. Tän on ensimmäinen päivä, kun meikä näkee ihmiset niinku elävänä ja nää naisen asioita. Tää on ensimmäinen lääkärikäynti tai tarkoitusaika meikä silmille ja mun silmät tuntuu uskomattomalta. Ne ei tuinu yhtään aroita, niissä ei oo mitään hätää. Meikä silti laittaa aurinkolasit päähän ihan sen takia vaan, koska meikä näyttää coolimmalta nyt. Se on puolen tunnin päästä se aika. Kello on nyt... Kengät jalkaan. Se on hyvä, kun meikällä on pikkusen paskaset kengät, niin tuolla kadulla tulee jatkuvasti niitä kengänkiilot. Hey boy, your shoes very very dirty, let me see your shine. Tai en minä ole antanut niitten kiilotta, koska meikä tahtoo, että ne on likaiset. Joo, eipä siinä, nyt me lähetään. Oho! Meinasin luohtua lääkäripussi. Tämä on hyvä olla mukana. Täällä on tipat sun muut ja kaikki toimeksi annot. Mennään! Kello koettaa yrittää herättää meikään, vaikka meikä jo herännyt. I'm good. No marijuana this time. Next time. Näyttäisiköhän tämä hyvältä ravintolalta? Nyt katsotaan meillä. Liian kallis. Tämä tässä on ihana keskuspuisto keskellä. Jengi venää tuonne, että ne pääsee sisälle tuonne lääkäriin, mutta mulla ei oo kiire mihinkään, joten meikä menee eikä syömään lälälää. Olisikohan tämä tarpeeksi autenttinen katukentti on minulle ehkä. Huhu! Ei se aamu voi paremmin alkaa lämpimällä paakilille ja kylmällä kahvalla. Menossa tutkimukselle. Tyhjää on. Thank you, man. Okay. Because I'm feeling it. Thank you. Silmät näyttää paremmalta kuin ikinä. Lääkäri sanoo vaan, että sä oot vitun paras jätkä ikinä, että paras potilas mitä täällä on ollut ikinä. Sitten se sanoo vaan, että oispa kaikki vietnamilaiset niinku sinä. Se on tosi hyvä tyyppi. Kuulkaa tytöt ja pojat. Meikä tahtoo olla semmonen suunnannäyttäjä tässä maailmassa. Pimeän tien kulkija, joka näyttää valoa sinne toiseen päähän sitä tietä. Ja miettikää nyt tätä operaatiota. 400 eurolla te saatte täällä silmäleikkauksen. Lennot tänne maksaa Suomesta noin 1000 euroa menopaluu. Saattaa jopa halvemmalla saada. Ylipäätänsä täällä eläminen, asuminen ja matkaaminen, niin ei siinä kuukauden aikana tai parin viikon aikana, niin ei siinä mene 500 tonnia enempää. Että halvimmilla, jos Suomesta tuutte tänne silmäleikkauksen, niin se on noin... Se on noin 2 tonnia. Saatte samalla semmosen lomaa. Kuukauden lomaa matka. Niin kannattaa miettiä kahdesti ja
ottaa ritarista mallia ja mennä kohti niitä unelmia ja tehdä kaikki asiat silleen niinku justiin niinku itseään kiinnostaa, eikä mennä sen kaavan kautta, mitä kaikki on aina mennyt. Tehkää asiat toisin, tehkää niinku kukaan muu ei ole ennen tehnyt. Tehkää eri tavalla, olkaa erilaisia. Siitä se elämän rikkaus lähtee, mutta tämä meikäläisen silmäleikkausvlogi oli tässä. Katsotaan minkälainen tästä tulee ja minä toivotan kaikille erittäin hyvää päivänjatkoa tai illanjatkoa tai aamunjatkoa. Täällä alkoi tulla vähän meteliä, koska ollaan nyt jo liikenteen seassa, mutta meikäläinen lähtee nytten kaupan puolelle, käy ostamassa korin kaljaa ja nautin elämästä. Se on ritari kuittaa, peace out. Ai niin joo, ihan meinasin unohtaa. Hetkinen, mitähän muuta mulla unohtaa? On muuten kestävää tekoa. Kiitos. Muistakaa klikata kanava haltuun, jos ette ole vielä ritarin matkassa, niin minkä ihmeen takia? Siis klikkaa sitä tilausnappia nyt heti. Ja saadaanko me tälle videolle ainakin 10 000.